Rimapaneelien asennus terassikattoon. Aluksi on hyvä huomioida, että rimapaneelien väliin jää 8 mm tuuletusrako. Kattotuoleja voi halutessaan maalata mustaksi näiltä osin ennen rimapaneelien asennusta. Rimapaneelin pituus on 300 senttimetriä. Yksin asennettaessa apuvälineenä kannattaa käyttää L-mallista kannatinta, joka kiinnitetään puristimella kattotuoliin. Paneelin toinen pää asetetaan kannattimelle, jolloin ruuvien kiinnittäminen toisessa päässä helpottuu. Paneelien mukana toimitetaan mustia kiinnitysruuveja, jotka eivät juurikaan erotu mustasta taustasta. Yksin asennettaessa työtä voi myös helpottaa esikiinnittämällä ruuvit paneeliin. Kattoon asennettavassa rimapaneelissa ei ole lainkaan pontteja. Paneelien asennuksessa käytetään pitkillä sivuilla 8 mm rakotulkkia puun kosteuselämisen vuoksi. Paneelien päädyissä sen sijaan käytetään 3 mm rakotulkkia. Kattotuolien normaali etäisyys toisistaan on 90 senttimetriä. Paneelien jako pituussuunnassa menee harvoin tasan, joten hukan minimoimiseksi voidaan tarvittaessa käyttää mukana toimitettavia jatkopaloja. Niissä on valmiiksi poratut reiät paneelin rimajaolle, joten ruuvien kohdistus on aina oikea. Toimituksissa on mukana kirkkaita ruuveja jatkopaloille. Ruuvaa jatkopala aina ensin kiinni paneeliin ja asenna se sitten paikalleen. Näin seuraava paneeli on helppo ruuvata kiinni jatkopalaan. Muista käyttää 3 mm ja 8 mm rakotulkkeja apuna, jotta etäisyydet säilyvät tasaisina kattoasennuksen alusta loppuun saakka. Lisätietoa tuotteistamme löydät internetsivuiltamme.